Neljä piste! Hyvä! Suojaa se käsi! Teijä 2 minuuttia jäljellä. Hyvä, just tuollaista toinen. Hyvä, suljettu kiinni. Nyt haet omiin juttuihin. Nyt on sun peli. Sun peli, Leija. Tiedät mitä tehdä. Nyt kaikki peli, 1:45 jäljellä. Hyvä Leija, tule. On nyt julkaistu liigan verkkosivuilla. Hyvä Leija! Ja ne tulevat paperilla tuonne käytävän seinälle mahdollisimman pian. Brackets for the male absolute categories are now available online and they will be...